Sä luulet, että tarvitset kemikaaleja ja nappeja, alkoholia sekä kaikkea muuta roinaa, joka erottaa sut todellisuudesta. Mut ei se mene niin, se saa sut vain sekaisin. Sulla on vapaa tahto tehdä toisin. Unohda se egosi, sä olet vain narsisti, sinä ja sun tarpeesi. Montako kivitaloa tai montako liittoa pitää juoda, että se olisi tarpeeksi? Sä kietoudut vain valheeseen, itse tehtyyn kahleeseen ja keksittyyn sairauteen. Unohda se egosi,